Tervetuloa tähän mestisotteluun Jyp-Akatemia KK jälkeisen ottelun lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyy 4-2 kolmen erän jälkeen. Otetaan valmentajien kommentit ja ensimmäisenä KK Juha Juujärvi. Joo, ensinnäkin niin kiitoksia hienosta tapahtumasta. Itselle tuli yllätyksenä, en ollut tiennyt, että täällä on tämmöinen ja mahtavasti porukkaa paikalla ja antoi kyllä niin kuin ekstra latausta vielä. Ja toki tietysti se, että ekstra latausta meille antoi aikaisemmat tuloksetkin, että me ei olla hetkeen voitettu 3 pisteen voittoa varsinkaan. Ja myös se, että Akatemia loistava joukkue ja sitten vielä voitto tutosta tuossa alla, että sillä on niin kuin itseluottamusta vielä tuohon kovaan työntekoon lisäksi, niin tietysti tulee varmasti vaikea ilta, mutta hyvin vastattiin haasteeseen, että oltiin peli alussa tosi hyvin hereillä ja pelattiin järkevästi ja pystyttiin tekemään maalit. Ja sitten täytyy tietysti sanoa se, että peli ei pysynyt meillä kasassa 60 minuuttia ja osa siihen tietysti vaikutti se, että Akatemia nosti voimakkaasti karvauksen toisessa erässä ja antoi semmoista niin kuin se pari vuotta, mitä pääsi täällä liigapeleissä tunnelmaa haistelemaan, niin kolmioprässi alle jääminen oli aika tuttu tunne silloin, mutta kyllä meillä niin kuin lääkkeet oli siihen mietittynä, mutta ei pysty toteuttamaan ja sitä meidän pitää edelleen jatkaa. Se oli yksi viime viikon niin kuin pahimmista kompastuskivistä ja ei onnistuttu nytkään toisessa erässä, mutta sitten kolmanten erän joukkue kasasi hyvin itsensä ja pelattiin järkevä jämäkkä peli siinä ja sillä on totta kai tyytyväinen 3 pisteeseen ja osaa tietysti arvostaa myös vastustajan hyvää tekemistä. Että nuoria jätkiä, tämä häkkipää puolustajakin, niin huikean pelin rohkeita pelaamista ja siis sillä lailla. Mutta kyllä mä niin kuin omienkin pelaajien esitykseen, että tuossa on joku sanonut, että tuskasen näköistä, niin jokainen voi miettiä, että sä pelaat tavoittelet jopa niin kuin sarjan kärkipaikkaa viime viikolla ja marraskuuta eletään ja tulee maalin tappioita. 6 kertaa oltu jatkoajalla ja hävitty 5 kertaa tai tasa ja 5 kertaa niistä hävitty ja maalinteko takunut todella voimakkaasti, niin olisi se aika ihme, että semmoinen ei näkyisi pelaajassa. Että eihän se saisi näkyä, mutta totta kai se tuo tuskaisuutta. Annetaan nyt tästä voitosta, koitetaan ottaa hyvät asiat matkaan ja parantaa tiettyjä juttuja. Mennään, meillä on kovat haasteet viikonloppuna HCK vieraissa seuraavaksi, niin. Mutta hyvä näin, kiitti. Kiitoksia. Sitten Jyp-Akatemia Jukka Ahvenjärvi. No ensinnäkin onnittelut tietenkin KK:lle 3 pisteestä. Vastassa oli erittäin laadukas joukkue, joka pystyi hallitsemaan tuota kenttätilaa niin sanotusti tuolla poistaa siinä ensimmäisessä erässä varsinkin meidän syöttöjä. Ja se lähtökohta tähän peliin, niin kiitokset tietenkin Jyp-Jyväskylä Oy:lle, että järjesti tämmöisen avoimet ovet tapahtumaan ja saatiin hallin loistava yleisömäärä meidän, vaikka oli ilmainen ottelu, niin ollaan erittäin iloisia siitä, että hallissa oli noin runsaasti porukkaa. Ja iso kiitos siitä, mutta myös anteeksi pyyntö, että ei pystytty ensimmäisessä erässä esittämään sitä, mitä oli tarkoitus päästä kuskin paikalle. Toinen erä, tultiin sillä meidän omalla vahvalla hyvällä liikkeellä tuohon peliin matkaan ja siihen olisi tarvittu vaan ne muutamasta maalipaikasta, mitä oli laadukkaita, niin saada se kiekko sinne ihan perille asti. Rämö hoiti ne perushyvät torjunnat siellä. Ei saatu riittävästi trafiikkia siihen maalin eteen ja tehtyä sitä likasta työtä riittävästi. 3. erä oli sitten, voi sanoa, että näiden 2 erän väli oleva erä. Eli kaveri pelasi smarttia peliä siellä ja hallitsi sen kautta sitä pelaamista. Ja me koitettiin puskea muutamia hyviä hyökkäyksiä siihen, mutta se ei tänään riittänyt. Mukava todella nähdä Sami Niku, huikea peli tänään ja Topi Nättinen on ollut erittäin hyvässä vauhdissa tässä nämä viimeiset ottelut ja onnistumisia maalien muodossa, niin on iloinen pelaajan puolesta. Kova sarja. Toivon, että yleisö viihtyy ja saadaan jatkossa myös näin runsaslukuisesti porukkaa tänne halliin. Kohti lauantaita Kajaanin Hokki tulee tänne ja kova valmistautuminen sitä kohti. Kiitos. Kiitoksia valmentajat ja nyt jos on kysyttäviä, niin voi kysyä. Jos ei kysyttäviä ole, niin KK:lle turvallista kotimatkaa ja kiitos kaikille muille. Kiitos.